kesä 2020 ja se oli todella semmoinen niin kuin konkreettinen hetki. Me istuttiin mun vanhempien kanssa Helsingin kaivopuistossa, mikä on siis Helsingin niin kuin tämmöistä vaurainta aluetta siellä tämmöisellä Mattolaituri-nimisellä terassilla ja siellä oli hirveän kauniin näköisiä ihmisiä hienoissa vaatteissa ja itsekin olin laittautunut hienot veneet ajo siitä ohi ja sitten se niinku vaan iski, että ihan oikeasti, että mitä järkeä tässä on? Mitä järkeä tässä elämässä on? Et ihmiset vaan suorittaa ja ei minkään takia. Sen takia, että he voi ajaa veneellä kaivopuiston ohi. Siis se tyhjyyden tunne, mikä siinä iski, se oli niin hirveetä. Ja siis, että mä siis siinä hetkessä, mä halusin kuolla. Mä halusin kuolla, koska mä olin niin uupunut, niin poikki, ja se tuntui niin kaukaiselta se ajatus, että mä ikinä pääsisin tavallaan sinne maaliin, eli siihen, että mä voisin ostaa vaikka sen hienon veneen, tai että koko maailma rakastaisi mua. Ja sitten mulla vaan kuitenkin samaan aikaan tosiaan iski se, että sitten kun mä oon saavuttanut sen, niin mitä sitten sen jälkeen, että eihän tässä ole mitään järkeä. Ja sitten mä ajattelin, niin kun, että ei ole mitään muuta pakotietä ulos tästä ahdistuksesta ja tyhjyydestä ja mitättömyydestä kuin, kuolema. Ja siinä kohti, kun mä olin syvimmilläni siellä New Ageissa, olin niin kuin vaarassa joutua ihan siis silleen niin kuin seksuaalisesti hyväksi käytetyksi. Jotenkin samaan aikaan, kun mä alkoin kaikki muutkin uskonnot kiinnostamaan, niin sitten mä mietin, että mikähän siinä kristinuskossa sitten on. Ja sitten mä otin yhteyttä tähän mun ystävään, jonka kanssa me oltiin puostokaverit tutustuttu, joka oli tämä ensimmäinen Jeesuksen seuraaja mun elämässä, että miten me voidaan kutsua itsemme uskoviksi, että kun me haluttaisiin olla uskossa. Ja sitten tämä mun ystävän mies vastasi siihen, että ei sitä varmaan oikein voi olla uskossa muuten kuin että ymmärtää sen, mitä Jeesus on tehnyt ristillä meidän puolesta. Ja ne oli niin kuin tosi merkittävät sanat meille. Tosin me ensin oltiin tosi ärsyntyneitä, koska ajateltiin jälleen jotenkin, että no miten voi olla noin ahdasmielistä, että mukamassa voisit olla uskova vaan silleen, että sä tajuut jotenkin sen, mitä Jeesus on tehnyt. Voiko sitä oikeasti kukaan edes tajuta ja bla bla bla. Ja sitten oli vähän semmoista kapinointia, mutta siis sitten tuosta meni ehkä 2 päivää ja sitten Jumala vaan jotenkin asetti sen tiedon meihin ja jotenkin semmoisen niin kuin, että okei, että Jeesus on tietoisuus ja elämä ja totta kai yksin Jeesuksen kautta meidän niin kuin tie käy Jumalan luokseen ja pelastukseen.